niin ehkä sitten on yllättävänkin nopeasti valmiina. Eli se rikkoutunut kaide on sieltä nostettu pois ja nyt siellä oli semmoisia, tiedä onko ne sitten betonista, niin semmoisia blokkeja, elementtejä, mitä nostettiin siihen paikalle. Katsotaan vähän, että miten se edistyy ja edelleen kuvissa nähdään tätä hetki sitten tapahtunutta. Aika raju onnettomuus. Se on noin 25 sekuntia, kun tuosta laskee, minkä krosaan tuolla grillissä on, ja ne on pitkiä sekuntia. Ne on pitkiä sekuntia, koska tuollainen ajopuku, niin ei ihan välttämättä niin pitkäksi aikaa ole suunniteltu tuonne tulee. Et esimerkiksi meillä, kun on se paksuun ajopuku, niin sillä annetaan 20 sekuntia tulen kestoa, ja ne kestostepit menee niin kuin 50, 15, 20 sekuntia.